Piirretään keokepralla kymmenkertaisesti symmetrinen leijakuvio lähtien kymmenkulmiosta. Kymmenkulmio voisi piirtää suoraan GeoGebran työkalulla, mutta käytetään harppivälineitä. Aluksi lähdetään piirtämällä ympyrää. Sitten piirretään ympyrää säde. Säteeseen tehdään keskipiste. Siinä olisi voinut tehdä vähän yksinkertaisemminkin kuin piirtämällä tuon viiva. Piirretään sen säteen keskipisteeseen ympyrä. Toinen ympyrä siis. Noin. Piirretään säteelle kohti suoraan. Se on helppo tehdä myös keukepralla. Tuolta saadaan leikkauspisteet. Jana. Ja, nyt tuolta pisteestä D kohti pistettä C, niin saadaan, saadaan oikein ympyrän. Piirretään sinne ympyrä, sinne ylös, piste D keskipisteenä, tosta. Ja kopioidaan näitä riittävästi. Ja nämä sopii just kymmenen kertaa tähän ympyrän kehälle. Jännä juttu, sen todistus jätetään muualle, sitä ei tehdä nyt. Siinä. Sitten voidaan poistaa vähän ylimääräisiä viivoja sieltä, jotta kuviosta saa jotain selvää show-objektilla. Poistetaan noilla ympyrälläkään, me ei mitään tehdä, meitä kiinnostaa vain se leikkauspiste. Ja nyt voidaan numeroida samalla noin leikkauspisteet niitä on 10. Aloitetaan numerointi nollasta. Ja hypätään kahden yli ja piirretään sinne suoraan. Ja piirretään lisää suoria. Tai hypätään kahden yli, hypätään kahden yli, hypätään kahden yli. Tämän voisi tehdä segmentityökalulla, mutta se on kivempi piirtää tuolla polygonilla, jolloin se, jolloin se täyttää sen värillä. Voidaan muuttaa se väri joksikin toiseksi, niin se seuraava menee helpommin. Ensimmäisen hypättiin kahden yli. Sitten hypätään neljän yli. Tulee seuraavan näköinen kuvio. Hypätään taas neljän yli. Se päättyy jossain vaiheessa. Noi, tuli pentagrammi. Tehdään toinen, sinne jäi vielä yksi tyhjä, muutetaan toi väri ensiksi ja sitten tehdään toinen. Toinen pentagrammi, päätään neljän yli, 9 plus 4 on 3, 3 plus 4 on 7, 7 plus 4 onkin 1, 1 plus 4 on 5, 5 plus 4 on 9. Takaisin alkupisteessä. Sitten ruvetaan tekemään leijakuvioita lopulta. Nyt täytyy todella tarkkaan katsoa, että mihin kohtaan ne kuuluu, mutta tuolta tuli ensimmäinen leija. Toinen leija, ja lisää, todella tarkkaavaisesti kun se homma tekee, niin se onnistuu, mutta helposti kirjoittaa vähän väärää ja sitten tuot pihalla. Onneksi on andy nappai. Sitten kun kaikki on saatu merkattua, niin näyttää taas aika monimutkaiselta kuviolta. Poistetaan ylimääräisiä ja nyt näkyy leijakuvio hienosti. Voidaan vielä ympyrä kaarikin näköjään poistaa. Sitten vielä noita yksittäisiä pisteitä tuolta. Siinä on kauhea urakka. Tämän ehkä saisi jotenkin automatisoitua, mutta vielä en tiedä, miten se tehdään. Ja vielä sisäpisteet. Samalla kannattaa katsoa, että kaikki leijat ovat symmetrisiä ja samannäköisiä, ettei tulla jossain pientä virhettä. Nyt kun tämä halutaan dynaamista geometriaa, voidaan siirtää vaikka pistettä B, jolloin koko härpäke liikkuu. Oi, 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 on Vielä voidaan ottaa, ottaa, väritys pois kaikilta, niin näyttää pikkasen erinäköiseltä. Hienoja kuvioita. Vanhaa geometrista taidetta. Ja ei itse tekemään samanlaista.